Jääks ne äänet? Kyllä. Joo. Oi vittu, mulla on se pausa. Jos mä katsoo aavistuksen tästä mujusta. Mulla sitten on. Ihan kuva tietää. Onks joku koira tossa? Mitä onko kokonaan hauska? Istutteko tuon muuta sen minä olin hakemassa kenkiä. Mutta siitä ei vieressä oli yksi. Mitä vittu? Terve. Niko, sun liivi on järjettömän. Toinen lipas. Häh? Niko, onko se valmiin? Siis tää on harjoitus. Tää Okei. ei oo siellä kohtauksessa. Osuuko se? Kyllä se huomaa, kyllä se on huomaa. Tää on niin harjoitus. Kuvaksi Okei. okay. Tässä kenessä. Mutta tää on pihan tässä kenessä juttu. No ei ole 100 meidän päälle. Toivottavasti ei. Eli nyt vaan yksi kuulla sieltä maasta. Ei kauhean hautauseksi. No nyt osu yksi. Osun yksi. Tossa on yksi ihan. No minä olisin kyllä tarkoittanut tossa. Hemmetti lähkää. Jee. Tammu vaan yksi. Joo. Koska sitten toinen on kun mieltä syy. Nyt tulee oikea kohta. Joo. Ei toi tunnu. Tätä ei voi... Tätä... Ei niin, eli pitää tää niin... Tätä... Niin, joo. Mitä? Niin, jättää vaan ihan suoraan jonkin verran. Niin. Ei voi sitä hidastaa niin vähän. Tää on okei toi kohta nopeutetaan. Vesimullainen liikku. Joo. Se on ihan saatana. Paitsi hyytelön. Hyytelön. Seiska sanoit meidän rasvoja tähän koko ajan. Viime kerralla me vaan perkele ostettiin hiivaa, kun piti ostaa liiotetta. Mä otin sillä voi saada. Se oli rasse kuka osti. No niin oli. Joo. Pihantteskenestä Mulla alkoi piippu heilu. Ei piippu kun... Tää etutähkä. No niin, Aloitetaan. otetaanko se Nikon? Ei kun se kävely. Mikä käy? Ai niin joo, se käy. Joo. Ai niin!